No niin, tervetuloa tänne Tech Timeout-kanavalle. Nyt mä kerron niistä projekteista, joita mä teen vapaa-aikana. Mä yritän vältellä kaiken maailman digitalisaatiota ja pilviasioita ja tietoturva-asioita. Mä yritän pysyä näissä muissa asioissa kuin tietotekniikassa. Tämä projekti, mikä meillä on nyt pöydällä, niin on se, että tarkoituksena on purkaa tämmöinen vanha rintamamiestalo, joka on Hyvinkään keskustassa. Tämä on aika herkullinen kohde tämän sijainnin takia ja maanperän takia. Tässä on muuten, katsokaas tuolla näkyy hyvin, että ei ihan sokkelin viereen kannata istuttaa mitään. Ne kasvaa siitä sokkelista läpi. Joten miettikää, kun pistätte niitä puskia ja pensaita, niin ei ihan sokkelin viereen. Tämä meidän purkukohde, niin tämä on tämmöinen vuosimallia 53 Alma Tomu. Tämä on aika neitseellinen kohde. Täällä on ihan peruskunnossa oleva talo. Elikkä tässä on puuverhous. Sitten sen jälkeen on sahanpurua ja sitten on puuverhous sisäpuolella. Ja sitten sen jälkeen sen puuverhouksen päällä on varmaan jollain pinkopahvilla tehty toi seinä. Ehkä joku rakennusalan ammattilainen osaa sanoa oikein termin tolle, mutta tommoselta pahvilta se musta näytti. Semmonen mikä bonus tässä on, niin tässä on kyllä vielä sen puuverhouksen päällä asbestikuori tai mineriittilaatat. Ja ne mineriittilaatat pitää ottaa pois ennen kuin taloa voidaan purkaa. Sitten toi tonttu, joka hiippailee tuolla. Se on mä. Mä ällistelen ja äimistelen ja ihmettelen. Ja tää on mun varmaan tyypillinen rooli näissä videoissa. En tiedä oikein mitä tekisin tai mitä pitäisi kantaa tai siirtää. Mut täytyy opetella ja täytyy seurata ohjeita, kun sit tekijät kertoo, että mitä tehdään. Mutta noihin asbestikamoihin mä en koske, kunhan nyt vaan menin ihmettelemään, että miten ne on niitä kerännyt ja miten ne on pussitettu. Sitten tänne meidän työmaalle, niin mä oon viritellyt tonne tommosen oranssin aidan eteen. Tai eihän se mikään aita ole. Se on joku suojaverkko ehkä. Ei se estä ketään. Jos siitä haluaa tulla läpi, niin varmaan pääsee läpi. Mutta ainakin se erottaa tämän työmaan tuosta tiestä niin, ettei tänne nyt kukaan ihan vahingossa tule, kun siinä on tommonen oranssiseinä. Tuo oranssiseinä yritetään pitää tämän rakentamisen ajan mahdollisimman paljon aina tämän tontin ja tien välissä. Niin onpa sitten turvallista. Tämä rakentaminen on muutenkin muuttunut viimeisen 10-15 vuoden aikana. Tänä päivänä kaikki rakentaminen, ainakin Hyvinkäällä, tapahtuu lupapisteen kautta. Ja sinne tallennetaan kaikki tiedot ja kerätään kaikki tiedot. Eilen illalla kävin keskustelun siitä, että missä lupapisteen data sijaitsee ja kuka sen lupapisteen tai sen itse työkalun tai applikaation tai järjestelmän omistaa ja missä se tieto sijaitsee. En kuulu oikein
fiksuja asioita sen puolesta. Ehkä, tai rupesinkin miettimään, että missäköhän meidän tiedot on, kuka ne omistaa, missä niitä säilötään, miten on privacy laita. Tätä varmaan kannattaisi ehkä jonkun, joka ajaa lupapistettä tai kehittää lupapistettä tai omistaa tämän applikaation, niin tätä kannattaisi varmaan jonnekin tiedottaa ihmisille tai pistää ainakin noihin release noteihin tieto, että miten tämä toimii. En nimittäin löytänyt sitä, kun yritin etsiä lupapisteestä. Ei hitto, nyt se tietohallintojohtaja taas sieltä kömpi ylös ja esille. Mä kyllä yritän nyt olla puhumatta näitä juttuja, mutta jotenkin ne vaan aina sieltä tulee. Sitten semmonen asia, mitä mä tässä on nyt miettinyt ja mitä aina välillä tuun pohtimaan näissä videoissa. Tai siis näissä videoissa mä yritän kertoa tästä rakentamisesta, mitä valintoja me ollaan tehty ja miten me tehdään. Mutta sen lisäksi mä yritän kertoa erilaisia pohdintoja tai mitä mä ajattelen. Yksi päivä, kun ajoin tänne tontille katsomaan, että miten hommat etenee, niin mun edessä on jo semmonen mopo. Ei skootteri, vaan mopo, missä oli vaihteet. Ja se näytti muuten aika koomiselta, kun se kaveri vaihtoi vaihdetta, otti kaasun pois päältä, pisti isomman vaihteen sisälle ja alkoi uudelleen kaasuttaa. Sitten me ajettiin tämmöisiä pikkuteitä, se kaveri ajoi mun edessä, niin sen oikea käsi koko aika vatkas. Se oli tosi koomisen näköistä. Katsokaapa seuraavan kerran, kun mopoili on teidän edessä, että miten se toimii, varsinkin tommosilla pienillä teillä. En muistanutkaan, kuinka hauskan näköistä se oli. Ja kaveri taatusti haisi 2-tahtipensalle kuin syötävä. Nimimerkkiä, kokemusta on. No sen jälkeen, kun tuo asbestipurku oli tehty, niin tuli purkupetteri ison kaivinkoneen kanssa, veti koko talon matalaksi. Tässä ei mennyt kuin 3 päivää. Ihan uskomattoman hyvää työtä purkupetteri teki ja nopeasti. Voin suositella kyseistä firmaa. On tosi hyvät kaverit siellä duunissa. Siis siistin jälkeen tulee tosi nopeasti. Suosittelen. Nyt meidän projekti näyttää tältä. Talo hävinnyt. Tyhjä tontti. Seuraava vaihe on, että kaivinkone tulee työmaalle, kuorii tämän maan, kaivaa pohjat auki, mutta siitä seuraavassa videossa. Kiitti kun katsoit videon. Moikka!